Hyvääpä iltaa ja hauska nähdä taas pitkästä aikaa. Pahoittelut siitä, että vähän aikaa ei ole tullut videoita, joskin mä luulen, että se ei ole teidän elämänlaatuanne kuitenkaan muuttanut ihan valtavasti. Siinä on kaksi syytä. Toinen syy on se, että mä olen saanut töitä ja voi sanoa, että ihmeiden aika ei ole ohi, koska minä ja töiden saanti yleensä ei olla ollenkaan yhteensopiva konseptuaalisesti, tai yhteensopivia konseptuaalisesti, muistetaan sijamuodot. Ja toinen syy on tämä, nimittäin Dirt Rally 2.0 uusi rallisimulaattori, jossa mä en ole hyvä, mutta jota mä oon pelannut todella innokkaasti. Ja ensi lauantaina lennetään tässä simulaattoria, mutta ajattelin, että sitä odotellessa minä vähän hehkutan tätä, koska mä olen pelannut tätä todella paljon viime aikoina. Ja mikä on hämmästyttävä asia tapahtunut on se, että mä en ole koskaan osannut ajaa mitään. En oikeassa elämässä, en simulaattoreissa, en arcade-ajelupeleissä. Mä en osannut koskaan käyttää vaihteita. Tämä peli opetti minut käyttämään vaihteita. Tai oikeastaan eka Dirt Rally jo, mutta tämän kanssa erityisen hyvin on tullut, joten pelataan vähän Dirt Rally 2, niin näette vähän mistä on kyse. Ja koska minun naamani ei ole niin kiinnostava asia maailmassa, niin otetaan tuosta, näette vähän minun hienoa sotkua myöskin tuossa. Kiinnittäkö siihen mitään huomiota? En ole ehtinyt siivota, mutta pelataan vähän Dirt Rallyä. Toivottavasti äänet on ihan ok tasolla. Tää on siitä mainio, minkä takia täällä ei ole shakedownia? Why no shakedown? Yleensä aina ralleissa on shakedown. Tää muistaa rallista toiseen sun auton asetukset, mikä on aika siistiä. Tää on setattu itse asiassa hyvinkin mukavasti. Mä oon edelleen alimmalla tasolla totta kai, koska mä oon vasta aloittanut. Ja joo, eiköhän me oteta noin ja otetaan yksi, joo. Yksi vararengas. Mä oon alimmalla sarjatasolla, historiallisia autoja ajetaan, mutta tässä oppii kunnos kummallisesti vaan kaikkea. Vaihteet on täällä. Starts 40, 6 left, into 3 right long, opens 30, good luck. Asia selvä. Mä en välttämättä kauheasti puhu tän aikana, koska mun täytyy keskittyä siihen, mitä tapahtuu. Sataa vielä kaiken päälle, että olisi mahdollisimman helppoa. 40, 6 left, into 3 right long, opens 30, 3 right long tightens, into sudden turn 2 left, 50, 2 right long tightens. Tässä ei oo käsijarrua. Into 3 left. Tässä autossa. Ja mä en oo. Ralleillessa käytetään vaihteita vähän eri tavalla kuin normaali autoillessa tietenkin. Shit! Wow! Okei. Okay. Ehkä mä sallin itselleni restartin, koska mä keskityin enemmän siihen, miltä tää näyttää videossa, kun että mitä toi co-pilotti, ei co-pilotti, tää ei oo lentoa, tämä on ajoa. Co-driver sanoo. Go. 40, 6 left, into 3 right long, opens 30. Ja usein tässä on kärsivällisyys, palkitaan enemmän kuin kauhea kauhea sähläily. Right long, tightens 30. All
left of a crest, ball cut maybe, 30. Three right long, Titans 2. Ah, 30. Four. Kuten sanottu, mä en ole tässä kauhean hyvä. Ja mä en ties kenellekään, että mä oon tässä kauhean hyvä. Jos haluatte nähdä, kuinka tätä peliä pelataan hyvin, niin menkää katsoa Jimmy Broadbandia. Mä en ole väitäkään olevani tässä hyvä, joten ei tarvii edes kommentoida. Fuck! Kivaa tää on. Tää on ihan tajuttoman kivaa. Tässä on ihan mielettömän nää fysiikat, että miten tota noin tän... scheisse! En mä nyt ajatellut, että noin pienestä kosketuksesta tämmönen tulee. Niin, et miten toi... Tuntee oikein, että miten noi autonpyörät asettuu esimerkiksi suriin ja sellaiset jutut. Tässä tuntuu aivan loistavasti, mikä tekee tästä tosi mukavaa. Tässä voi oikeesti niinku heitellä tätä autoa, mutta nyt kyllä sujuu huonosti, koska... Tai tavallistakin huonommin, koska mä keskityn teille selittämiseen itse ajamisen lisäksi. Mutta mä siis en oo tosiaan, mä en pärjää tässä yhtään edes tällä helpoimmalla vaikeustasolla, mutta hyvän pelin merkki on se, että se ei haittaa. Ja tosiaan on helpompiakin rallipelejä. Tää on niinku Richard Burns rallin jälkeen simulaatiomaisin, mitä markkinoilla on. Niin... Ja miten toi vaihteiden käyttöero normaaliautoilusta on se, että koska tää on takavetoinen auto, niin täällä paljon tuolla takapyörien pyörimisnopeudella kontrolloidaan ohjautuvuutta ja sellaista, niin sen takia jos kuulostaa, että mä käytän kauhean korkeilla kierroksilla autoa, niin se liittyy siihen, että miten se vaikuttaa ohjattavuuteen. Mä en oo tosiaan siinäkään hyvä, mutta mä alan päästä siitä jyvälle. Ja sit mä välillä unohdan vaihtaa alaspäin tai ylöspäin. Tässä on vain 4 vaihdetta tässä autossa. Opens keep right of a big jump to crest into 6 left long Titans 70. Keep left into 5 right very long 50. 6 left extra long Titans 3. 30. Ah, nyt mun hukkui jotenkin ihan ajatus. Se ei käynyt pahemmin. Se kun lähtee luisuun, niin sit se kans luisuu silleen, ei meinaa mahtaa mitään, niinku tälleen. Blönk. Tai ehkä sille voisi, jos olisi vähän parempi kuin minä, mutta mä en oo yhtään sen parempi kuin minä. Outo juttu. Kauheasti aina yritän olla, mutta... Jos katsoo niitä, jotka ihan oikeasti osaa, niin... Niiden kanssa tämä auto on enemmän poikittain kuin suoraan eteenpäin, että mä en todellakaan aja tätä mitenkään optimaalisesti. Kiihdy! Tai kiihdy... Mennä kiihdy mitenkään ylämäkeen. Tää on kyllä peli, jota ei ilman kohtuullista rattia oikein voi. Nyt kun mä oon kun mulla on töitä, niin mä oon ajatellut, että mä päivitän mun ratin. No
Ei se ollut ihan järkyttävä kuudes. Vähän käytin katolla ja sellaista. Mitäs tässä? We have some spare time on this road section. Noi. Se meni niin kuin melkein ihan ok. Niin, haluatko et paina jotain? Meniks pausille? Ei, kun se olikin 13 naisi sitten ollut, niin... Häppönen. Ja sitten tässä... Tätä on jo useinkin hauska katsoa tätä... Tätä... Kun tää näyttää kunnon replayn, niin välillä se näyttää siltä niin kuin ihan oikeesti osais. Niin kuin, just niin kuin ei noin. Mutta silloin kun... Aina välillä on sellaisia hetkiä, kun pääseekin siihen mukaan, ja sitten kun katsoo tätä, niin sitten onkin silleen, että se näyttää ihan niin kuin joku ajaisi oikeasti rallia. Ja sitten se tuntuu palkitsevammalta kuin jossain enemmän arcade-tyyppisissä ajeluissa, koska se on... No, se on vaikeampaa. Kohta mennään ympäri niin mä perkeleesti. No, okei, tosi ei mennytkään ihan niin... Ei se siis täysin realistinen ole. Oikeastaan mun ralli varmaan olisi ollut tuossa ohi saatikka silloin, kun mentiin ihan näin. Että on tää edelleen... Richard Burns-rallihan on se, joka on niinku raivo realistinen siinä, että... Mitä? Se, mikä tässä on ärsyttävää, tuossa näkee... Nyt mä oon jo rikkonut valoja. Tässä rikkoo tosi helposti valot. Se on ärsyttävää, kun sitten tässä ajetaan myös pimeällä, niin sitten mä oon joskus ajanut niin, niin pimeällä, että mä en näe pari metriä eteen. Noin! Oikeassa elämässä mä luulen, että meidän ralli olisi päättynyt tohon, mutta mä oon vaan silleen, että oikeusvaihdet silmään ja missäs päin olikaan tie tuolla. Jatkuu! Ajetaan vielä toinen erikoiskoe. Erikoiskoa on jotenkin hassu termi. Nää on tosi tostakin kun katsoo, niin se on tosi nopea toi erikoiskoe, niin... Ne on vaikeita silloin, kun ne on nopeita. Ja sekin tässä on kyllä hyvin, että kun siirrytään soralta vaikka tonne... Okei. Mä oon ehkä näette, kuinka vittumaista tässä on ajaa, jos menee kokonaan valot rikki, koska mä oon kova rikkoa valoja. Niin, alustalta toiselle, esimerkiksi soralta asfaltille, vaihtoon on kans kivaa, kun tuntee oikein, kuinka se tuntuma muuttuu niin kuin ihan eri tavalla kuin missään muussa. Fuckers! Tietysti valoja taas. Sanoin, että mä nyt tässä kauhean hyvä. Mäpä taidon suosiolla restartata. Se ei ole realistista restartaa, mutta oikeassa elämässä kuskeilla on vähän enemmän treeniä kuin... Into four left of the crest.
into 5 right, into 6 left, small cut. Nyt mä jäin tänne ojaa jumi. Silti menee paremmin kuin viime kerralla. No joo. Ei kovin paljon, mut kuitenkin. Tietää yleensä noin 50 metriä aikaisemmin, kun rupeaa menee pieleen. Tuohon mä kolaan. Oho, mitä helpparia? Mä oon johdassa. Nostaa vielä helpointa sarjaa nyt. Onneksi on edes yksi valo vielä, joka toimii. Kerto mulle, että tommonen on tulos, mutta se oli silti yllättävää. Takavetosen armollisuuksia. Vähän mä vielä sekoilen noiden vaihteiden kanssa, mutta... And cut 3 left into 2 right. And 2 left long. No. Shit! 6 right of a crest. Missä me into 4 left, small cut. Mä ajattelin, että me oltiin puussa juomissa, mutta ei me oltukaan. Se ei tiedä mitä on tulossa, niin silloin kannattaa vähän hidastaa. Sinne meni se hyvä. Se hyvä erikoiskoe. Into turn 3 right long. Tässä on myöskin tosi pitkiä osa näistä, että on yli 10 minuutin erikoiskokeita, mikä on paljon enemmän kuin semmoisessa arcade
pelissä. 50 to stop. Joo. That felt good, but let's check the times. No, kyllä se paikotelle oli ihan jees. Mutta ei se nyt mitenkään ihan hirveen hyvin mennyt. Eli toista kokonaissijaa 12. No, pistesi on jo lähellä. Olisi paljon enemmänkin tuota valotehoa, jos olisi pitänyt auton... Mut niin, tosiaan, niin kuin huomattu tuossa alhaalla, niin tota noin, tietysti koska ajamme rallia, niin silloin pitää tehdä pilaa suomalaisten rallikuskien kustannuksella, koska ralli inklis tulee oikeasti siitä, että kun ne rallikuskit oikeasti puhuu sellaista ralli inklisiä, niin tota noin, yes, I think we had an okay state, but we spun a couple of times, we rolled, and it could have been better if I had concentrated better, but the setup of the car feels okay, and hoping to reach the points positions before the end of the rally. Thank you. Näin se menee. Wow! No niin, nyt on justiinsa tällainen maraton erikoiskoa ja tota noin, mulla itse asiassa on aikaa sitä. Ja joten tässä tota noin oli katsahdus Dirt Rally 2. Tää on tällä hetkellä ihan mun suosikkipeli, joka kieltämättä on perunut yhtenä tai ehkä kahtena päivänä. Lentosimulaattori lentämisen. Katsotaan, pystynkö mä, onks mulla aikaa korjata tämän. Mä veikkaan, että ei oo. Nyt ollaan jo penaltin puolella. Ei ole pahasti penaltin puolella. Jos laitetaan tonne quick fix. Ja tonne quick fix, niin hei! Ei mene edes sakkojen puolelle. Confirm. Ja auto on kondiksessa. Mutta joo, siinä kaikki tällä kertaa. Palataan asiaan viikonloppuna striimin parissa pitkästä aikaa. Nyt minä sanon, että heipä hei.